Henri Koivisto, ollaan jälkilöylyllä. Jukurit Sport 1-3. Mitä ajatuksia? No joo, ei me me ei kyllä huonolla pelillä hävitty tänään. Ja, saatiin mun mielestä kyllä hyvä opetus siitä, että tässä sarjassa pienistäkin virheistä kaveri rokottaa. Että, tänään 3-1 pataa, mutta huomenna on taas uusi päivä sitä kohti. Aamulla puhuttiin siitä, millainen peli voisi olla edessä. Oliko se sitä käytännössä? No kyllä siellä oli viitteet siitä, mistä puhuttiin, mutta kyllä nämä pelit pitää kääntää voitoksi. Kyllä meidän pitää niin kuin hyökkäyspäähän saada tehoja, että vähän enemmän trafiikkiä maalille ja kiekkoa sinne. Tänäänkin oli paljon laukauksia, mutta kyllä tuommoinen Järvisen Mika, niin sen tason veskari, niin kyllä ne ottaa helposti kiinni. Että tänään kuitenkin vain yksi maali, niin siihen pitää saada parannut. Miten oma peli? No oma peli. Nyt en ihan täysin tyytyväinen. Että parannettavaa jäi vielä, mutta tässä on pitkä kausi edessä. Kiitos. Kiitos.